Huomenta kaikki. Pomo, miksi me ollaan täällä? Tänään osa 4 teistä lähtevät Viroon tekemään hommia, mutta nyt haluan tietää, ketkä eivät ainakaan halua mennä Viroon tekemään hommia. Mä en voi, mä jään katsoa jalkapalloa. Mäki. Selvä, eli te 4 menette Viroon. Osaatte häntä ohjata? Joo. Hei kato, voi ei, aaltoi tulee. Missä Jussi? Jussi ui! Oi ei! Jussi ja Pentti! Heitä köysi! Missä se köysi? Näy sen lampun! Heitä se! Ei noise tyhmää! Miksi meillä oli muuten lamppu? En tiedä. Tyypit, ollaan perillä.